kotimainen alumiinivenevalmistaja Faster on tunnettu työveneistä sekä tietysti myös huvivenemallistosta. Tällä kertaa meillä on Kuhajossa uusi keularontilla varistettu 545 SC, mikä on jotain siltä väliltä. Keula on sopivasti auki, niin astutaan veneeseen. Tämä 545 perustuu 525 mallien kanssa samaan runkoon. Tietysti tätä keulaa on vähän modattu tätä keularamppia varten. Itse keularamppi on helppo käyttöinen, se toimii, avautuu ja sulkeutuu napin painalluksella. Ja sen jälkeen vaan kiinnitetään, lukitaan salvoilla. Tämä keularampillinen 545 malli tulee tarjolle kahtena versiona. CC-mallissa on kahden hengen keskipulpetti, SC-mallissa on sitten puolestaan kaksi laitapulpettia ja niiden välissä väliovi. SC on aika poikkeuksellista, yleensä tämmöiset keularampilliset veneet on varustettu keskipulpetilla. Toi SC-version tuplapulpetti ja väliovi-ratkaisu antaa tuonne ohjaamoon ja matkustamoon huomattavasti paremman viimansuojan kuin mitä tyypillisesti keskipulpettiveneissä on. Ohjaamon ja matkustamon osalta tämä 545 ei poikkea juurikaan 525 malleista, eli aja-asento on ihan mukiin venevä. Kartturin ja kuljettajan kuppipenkkien lisäksi perässä on vielä istuinlaatikko. Fasterille tyypillisesti täältä löytyy pulpetin etureunasta ja kylistä tämmöiset kiskot. Näihin kiskoon voi kiinnittää sit lisävarusteita tarpeen mukaan. Fasterin valikoimassa löytyy niin penkkejä, astuintasoja, mitkä toimii myös säilytystiloina, kuorman kiinnityslenkkejä ja niin edelleen. Tuo keularampin leveys ei riitä ajamaan mönkiä esimerkiksi tähän keulatilaan, tavaratilaan sisään, mutta muuten erilaiselle kappaletavaralle tässä on ihan hyvin kuljetustila, on se sitten halkokuorma tai tiilikuorma tai mikä tahansa mökin rakennustarpeita. Normia, jossa tämä keularampillinen 545 Fasteri ei oikeastaan poikkea tavallisella veneellä ajamisesta millään tavalla. Meno on Fasterille tyypillisesti alkossakin tosi mukavaa. Ainoa ero perusveneeseen on kaarekäytös, missä luisto rungossa on ehkä vähän enemmän kuin tavallisessa versiossa. Mutta eipä tätä vesihiihtoa tehtykään.